Arvoisa koniväki! Pirkkalan kaartin viikinkitaistelunäytös alkaa juuri näillä hetkillä tällä erittäin rajatulla alueella. Tutkikaa tiet, tutkikaa väylät. Tää on paljon parempaa, mitä kukaan voi täällä tänään todistaa ja nähdä. Ja sanon vielä, että tuolla kuusen toisella puolella on vapaata tilaa. Meillä on täällä taistelijoita useasta eri seurasta. Pirkkalan kaartti on tänään pääjärjestäjänä. Näette heti alkuun 2 taisteluita meidän sotoriemme kesken. Jos ei kukaan muu tee. Mennään tonne. 3 tappoa verran. Tuli afternoonissa. Pelkkä. Kuten huomaatte, tuolla sotureilla näkyy tuolla yhden kilpi, sen kaverina miekka. Meidän aseemme ovat ylpikettiä, mutta kilpi voi myös toimia aseena ja käydään sitä vähän tuossa myöhemmin läpi. Täällä on erilaisia varusteita myöskin ja voin sanoa, että tällaisissa panssareissa ja muissa on erittäin kuuma tässä helteessä. Jos teillä on naama, niin heillä palaa koko vartalo. Varustelu muuten pyrkivät olemaan ajanmukaisia. Täältä löytyy pellavaa puuvillaa ja villaa, mitä on käytetty useimmissa suojissa ja vaatteissa. Ratkaisia, kenkiä, villaisia, tuollaisia jalkakääreitä ja tunikoita. Villa myös suojaa ihanan kivasti viltoja vastaan. Kuten sanoin, puheita oli puolelta, joten hieman myös tähän tunnustellaan, että kuka tekee ja mitä ja millaisia täällä on vastustajat tänään. Apua lätti lansata tuossa. Mulla on navassa hoito. Damn it! Alright. Jokainen seuraava tekee omalla tyylillänsä. Tänään käytetään niin sanottua lankapuolisia tonttilinjaa. Nämä ovat ne osuma-alueet, mihin pyritään osumaan ja välttämään tietysti niveliä, päätä, selkärankaa ja muita mahdollisia heikkoja kohtia. Kypärä ei ole pakollinen, mutta erittäin tuottava varuste, nimittäin metallinen asia. On se sitten miekka tai kirves, kun päähän kolahtaa, niin eihän se kaunista jälkeä tee. Otetaan vielä viimeiset kamppailut, sen jälkeen lähdetään käymään läpi ase-esittelyitä. Nyt on 12 lämmitelleet. Kuten näette, niin erilaisia aseita täällä on esillä ja aloitetaan ensimmäisenä siitä yleisimmästä miekasta. Miekka on tosiaan meillä viikingeillä tuollainen yhden käden miekka ja meillä on tosiaan tyypistetyt terät näissä aseissa. Aikansa mukaisesti miekka oli erittäin kallis. Nykyajan rahan arvona voitaisiin verrata omakotitalon arvoon, joten ei ole mikään halpa ase. Ja jos sellaisen joskus sai, niin siitä pidettiin kiinni hautaan asti. Meillä miekka on yksi yleisimmistä aseista johtuen siitä, että se on kaikista monimuotoisin, mutta löytyy myös muita aseita ja olkaa taistelijat hyvät! Jos mietitte minkälainen on tämä vähän täydempi ase, niin puhutaan sapelista. Se menee ajanmukaisesti vähän viikinkeä päälle ja on hieman kevyempi käyttää kuin tuo viikinkimiekka. Kilpimiekka-yhdistelmä on erittäin hyvä, nimittäin sitä taistelija pystyy suojaamaan
juokse samaan aikaan, kun iskee vastustajaa päin. Meillä on vielä viimeinen 12 käynnissä molemmilla miekka ja kilpi, niin suojana kuin aseena. Meillä on voittaja! Otetaan seuraavaksi miekasta hieman lyhyempi väkipuukko, Seax. Se kulkee usein vyöllä edessä tai takana, on erittäin tehokas kilpimuurissa varsinkin. Jos soturi miekka tappeli, siinä yleensä tuli seuraavassa elämässään Seax. Itsessään tuo ei ole kovin ulottuva ase ja menevää ehkä puukko hippasillekin, mutta kuten sanoin, kilpimuurissa erittäin hyödyllinen. Siinä vaiheessa, kun soturi on aivan iholla kiinni, on hänet helppo viimeistellä väkipuukon avulla. Otetaan vielä kolme. Liian monta tupakuolemaa. Täällä yrittää selkeästi päästä toiset lähelle ja sieltä tulee viimeistelevä isku. Antakaa vielä aplodit taistelijoille! Seuraavaksi yksi yleisimmistä aseista, joka oli itse asiassa myös työkalu. Pikkukirves. Tämä kirves on yleensä yhdellä kädellä käytettävä ja kuten sanoin, fyysisesti työkalu. Viikingit olivat ajansa mukaisesti työmiehiä ja he käyttivät muista, jotta heillä oli saatavilla. Olkaa hyvä. Pikkukirves on erittäin otollinen ase, kun lähdetään lähestymään kilpeä. Juuri niin kuin näette täällä, yritetään kampeta tuo kilpi auki, jotta päästään lähelle ja iskemään ja tappamaan vastustaja niille sijoilleen. Pikkukirves terästä on vähän vähemmän, varttaa enemmän, mutta sillä on erittäin loistava tehdä niin tylppiä kuin myös kiiltäviä iskuja. Meillä on vielä kaksinkamppailu. Sieltä päästään kilven läpi ja meillä on voittaja! Tämä oli pikkukirves. Entäpä sitten kahden käden kirves? Deinäks, suomalaisittain tappara. Tästä aseesta puhutaan viikinkiajan konekiväärinä. Yksi soturi on voinut yhdessä iltaa puolustaa satoja sotureita vastaan ilman, että hän on päästänyt yhtäkään läpi. Se johtuu siitä, että ase on ulottuva, murskaava. Se läpäisee jopa tuollaisen kilven, kun kättöjä oikein siihen pystyy. Kuten huomaatte, taistelija on hankala lähestyä, koska ase on niin murskaava ja siinä on tarpeeksi pituutta pitämään vastustajan loitolla. Mutta entäpä kun on kaksi kahden käden kirvestä vastakkain? Tuliko tuplakuolema? Näin kävi. Ottakaa uudestaan, emme hyväksytä tuplia! Meillä on käyty nyt miekat Seaksi kuin hirveet, mutta on olemassa yksityinen ase, keihäs. Kahden käden keihäs oli erittäin tyypillinen kilpimuurissa, mutta siitä nähdään myös yhden käden versiota. Ja pelottava. Ei se ehkä kukaan nyt tuu. Nää tulee, jos kukaan ei tule. Keihäällä pistolinja on kainalosta alaspäin ihan turvallisuussyistä. Kilpimuurissa tuolla oli erittäin helppo tukea kilpien välistä ja näin harventaa vastustajan riviä. Keihäs oli myös suhteellisen halpa, nimittäin puuvarsi on helppo uusia ja metallia on aseessa suhteellisen vähän. Kuten sanoin, tämä oli kahden käden keihäs.
meillä löytyy myös yhden käden keihäs. Ja häntä vastaan on ainoastaan yksi urheasoturi. Kuten huomaatte, niin tuollainen lameralipanssari on suojaavampi. Tuon rengashaariska ottaa erittäin hyvin viiltoja vastaan, mutta ei niinkään pistoja. Tässä oli varsinaiset aseesittelyt. Seuraavaksi käydään läpi tästä kilpimuuritaistelua, mistä olen puhunut jo paljon. Soturit, valmistautukaa linjaan. Ykköset toiseen päähän, kakkoset säännöt. Liikkuu vähän. Vaikka tähän kuusaan. Jotta saadaan tukeva ja vahva Kakkoslinja. Joo. Ja kuten huomaatte, pitkät aseet asettuvat kilpimuurin taakse. Tämä johtuu siitä, että heillä on niin paljon suojaa, mutta he pystyvät kilpien takaa käymään vastustajan kimppuun. Oletteko soturit valmiita? Hei! Linja! Linja! Etelä! Pitää! Viimeisiä taisteluita viikinkien kanssa. Kilpimuurit olivat niin vahvoja, että vaikka puolikin siihen viereen, hän pysyi mukana taistelussa. Siitä ei päässyt taahan makaamaan. Täällä nähdään taktiikoita nyt kehittää, päästä jalkoihin. Ja toinen rivi harvenee, täällä on 3 yhtä vastaan ja sieltä tulee viimeistelyt. Mutta me lähdemme yhteen, emmekä kahteen tyydy. Haluamme nähdä, kuka on paras puoli monesta ottelusta. Taktiikoita voi tietysti vaihtaa välistä ja hieman tunnustella vastustajaansa. Linja! Linja! Juuri! Mene! Mene! Kuten näette tuo kilpi siinä keskellä. Sama linja! Sama linja! Linja! Se vahvistaa kilpeä, sen takana on myös suojassa. Itse kilpi on tehty usein laudasta ja sen päällä on ollut nahka tai kangas. Reuna on vahvistettu nahalla, jotta se kestää nuo iskut eikä halkea heti kättelyssä. Nykyisin kilvet on tehty pääasiassa vanerista, koska lautakin... Aika reilusti! Tämä oli aika lailla murska voittaa. Tilanne on 1-1. Linja! Ja! Joka paikka! Siellä vaihdellaan vähän paikkoja. Linja etenee! Oli myös. Ei sut mukana. Kyllä! Tämä puoli vei jälleen. Tilanne on tällä hetkellä 2-1, mutta annetaan vielä heille revanssimahdollisuus. Viimeinen linja! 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 Etenee! Etenee! Jatkakaa vielä aplodit sotureille. Jatkovaiheessa voit tietysti kertoa, että meillä on tosiaan sotureita ympäri ämpäri. Meillä on järjestävä seura Pirkkalan kaarti.
on kuuma ja helle tekee tepposensa ja voimme vähän haistaa tuoksuvalle viikinkin ödörille. Olette tervetulleita ottamaan valokuvia näin meidän kanssamme, hiplaamaan ja vähän silittelemään varusteita, ette kuitenkaan käsittelemään niitä. Mutta saatte tulla vähän testailemaan painoa ja ottamaan kuvia ja tutustumaan harrastukseen. Jos ei taistelu ole teidän juttunne, niin käsityöt onnistuvat myös. Tulkaa peremmälle!